Resitoivan hengityksen taustalla on entinen poliisi Harry Gustafsberg, joka valmentaa nykyisin metodia muillekin käyttöön. Metodi on siis lähtöisin poliisien haastavista kenttätilanteista. Seuraavat harjoitukset tulevat materiaalin väleihin tauottamaan kokonaisuutta. Kerron nyt ensin resetoivan hengityksen idean askel kerrallaan. Sen jälkeen päästään harjoittelemaan. 1. Hengitä voimakkaasti sisään niin, että vatsan seutu eli keuhkojen alaosa täyttyy ilmasta. 2. Jatka sisäänhengitystä ja täytä myös keuhkojen yläosa. 3. Pidätä hengitystä hetki. 4. Aloita tasainen uloshengitys siten, että huulet estävät ilman nopean ulostulon. Voit ajatella, että ilma liikkuu hitaasti kuin ilmapalloa tai jumppapalloa tyhjentäisi ohuen venttiilin läpi. Uloshengityksen on oltava pidempi kuin sisäänhengitys. Kun hengität ulos, purista vatsalihaksia yhteen, jolloin ikään kuin painat sykkeen alas. Tämä tehdään kerran. 5. Jatka tästä eteenpäin hengittämällä syvään, rauhallisesti ja tasaisesti. Nyt näytän ensin harjoituksen läpi ja sitten ohjaan harjoituksen sinulle. Nyt on sinun vuorosi. Eli hengitä sisään voimakkaasti keuhkojesi alaosa täyteen ja vielä lisää keuhkojesi yläosaan. Pidätä hetki hengitystä. Muista vatsalihakset ja uloshengityksessä ajatus pallon tyhjennyksestä venttiilin läpi. Sitten voit alkaa tasaisesti ja hitaasti hengittää ulos huultesi raosta. Purista vatsalihaksiasi yhteen samalla kun puhallat ilmaa ulos. Kun olet valmis, voit taas hengittää normaalisti. Mikäli keho ei rauhoitu yhdellä resetoivalla hengityksellä, voit toistaa sen. Yleensä kuitenkin 1 kerta riittää. Harjoittelemalla tekniikkaa tulet paremmaksi ja harjoitus automatisoituu. Vagaalinen jarru auttaa ottamaan oman kehon takaisin hallintaan. Jarrutus saadaan aikaiseksi hengitystekniikan avulla. Kun tietoinen ja tiedostamaton työskentelevät yhdessä, läsnäolo tilanteessa kohentuu ja henkilö pystyy käyttämään omia resurssejaan parhaalla mahdollisella tavalla. Seuraavaksi etenemme osioon stressitietoisuus. Tämä seuraava osio auttaa sinua havaitsemaan ja ymmärtämään paremmin omaa ja muiden tapoja stressata. Tietoisuus auttaa ennaltaehkäisemään stressin muodostumista pitkäkestoiseksi.